Suomessa vietetään tänään tämän vuoden ensimmäistä ravintolapäivää. Päivän ideana on se, että jokainen voi halutessaan perustaa niin sanotun pop-up-ravintolan ja tarjota siellä asiakkailleen erilaisia makuelämyksiä. Porista löytyy tapahtuman nettisivuston mukaan kuusi erilaista ravintolaa. Yksi näistä ravintoloista on Pizzeria Via Kaasa, jota isännöi Haaslahden perhe Porin kymmenennessä osassa. Se on oikeastaan kummankin vaimo ja minun, minun tota... Per omissa perheissä jo opittu ja kasvettu semmoiseen, että laittaa ja varsinkin syödä, syödä hyvin, mutta myös laittaa ja tota, mielellään kokeillaan erilaisia asioita, kokoonnutaan yhteen, tehdään hyvää ruokaa ja kyllä silloin aika pitkä historia, niin pitkä kuin mä muistan, niin tota, sitä harrastettu ja edelleen harrastetaan ja tämä on siitä yksi esimerkki. Tuli hankittu Italiasta tuommoinen pizzauni, pizzauni sydän ja sen ympärille sitten rakennettiin tuommoinen kesäkeittiö ja ollaan muutama kerran, joku se viime syksyn valmistui, niin muutama kerran sitä jo tehty ja nyt sitten ajateltiin, että halutaan tarjota sitä muillekin tätä puuuni pizza, pizza, pizza tota, mitä ei välttämättä aina saa ihan täältä lähiympäristöstä. Me ollaan yritetty pitää toi pizzapuoli aikalaisilla italialaisena, sehän on aika erilainen pizza sitten kuitenkin kuin mitä tämmöinen suomalainen tai porilainen pizza. että täytteitä ei ole lainkaan niin paljon, mitä täällä ollaan totuttu. Ja sitten ei ole varsinaisesti mitään hedelmiä ja tämmöisiä hirveästi, ei ananasta eikä persikkaa. Että semmoisia selkeitä, puhtaita makuja, kuin nykypäivä kokki maailmassa on tota, hirveän suosittuja. Et meillä on neljä pizzaa, jota sitten voi vähän muokata. että siinä on vegaanille ja lapsille ja sitten on pari aikuisille ja niitä voi pikkusen muokata sitten kyllä. Mainitsit jo tuon uunin. Siinä oli vähän niin sanottua paikallishistoriaa mukana. Kertaisitko siitä hiukan enemmän? No joo, sen verran siinä on tosiaan paikallishistoriaa, että ne tiilet, millä tuo uuni on vuorattu, niin ne on hankittu tuosta keskustasta, purettiin se nuikkise, kangaskauppaliike, niin tota, sieltä haettiin tähän meidän kesäkeittiöön nämä tiilet. Millainen markkinointisuunnitelma teillä on ollut, että saataisiin tämä ravintola mahdollisimman täyteen sitten asiakkaita tämän päivän aikana? Onko pistetty puskaradio laulamaan ja kutsuttu kaikki sukulaiset ja ystävät sitten paikalle? No jonkin verran on, mutta ehkä vähän varovaisesti, koska tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun mennään tällä tavalla niin kuin isommalle yleisölle, niin, niin tota, siinä on ehkä vähän semmoista pientä jännitystä, että kuinka paljon tän tulee ihmisiä ja, ja tota, millä me ehditään kaikki tekee, jos sattuukin tulee, tulee paljon. Et me ei ole hirveästi mitään rummutettu, mutta nyt lähisukulaiset ja ystävät toivottavasti tulee tänne, että sitten voi olla vähän rennommin tehdä tuossa sitä pizzaa. Mulla on onneksi sellainen historia tausta, että mä oon yhden kesän ollut hommissa nuoren miehen, niin tota, se ehkä vähän sitten auttaa, auttaa siinä, mutta ei aika sillä maltillisesti ollaan markkinoitu.